kuuma ja lähti. Onkohan alle mennyt? Suolilla näen. Siinä oli kuuman alle jälki. Miltä ne tuntuu? En tiedä. Olipahan tilanne. Tosiaan lähdin autolta liinaamaan, niin 50 metriä. Kona rupesi siinä haukkumaan heti jäljellä ja epäilen vahvasti, että olisi nalle mennyt siitä yli. Siinä oli vähän pemisteltykin maata ja kaivettu. Ja tuossa jokirannassa, mihin mä tulin, on kyllä jälki. Pikku probleemi on. Yleisesti Karminista jo, joka ei ole päällä, jonka on meidän isäntä tuota näkee, niin se ei ole päällä ja mä oon nyt yksin täällä ja vähän jännittää, että saanko mä tuota tänne kavereita enää tänä päivänä. Ja näin kyllä kauan koira. No nyt yhteys katkesi. Kenttä ei oo. Ei ole näköjään Karminillakaan enää yhteyttä. Ja mitähän sitä tulee? No, sen ilta näyttää. Mutta onhan tää hieno. Taas vahva merkkaus koiralle. Siitä irti. On täällä keskellä erämaata yksi. Poista ei mitään tietoa. Karminista ei paikkaa, mutta koiran haukku kuuluu nyt jostain lännen suunnalta. Joo, nyt kuuluu. Pirku löytäisi Taneli ja Simon, niin lähti tosiaan hakemaan Karminin kapulaa tuolta mökiltä ja piti tulla tähän reppiin. Saa nähdä, tuleeko koskaan. Missä koira on? Ei tiedä. Varmaan 2-3 kilometriä tuolla jossa. Niin, jäähän nyt hetkeksi odottelemaan. Katsotaan, tulisiko poja. Poista ei ole kulunut vielä mitään. Mä käyn tuossa aina silloin tällä kuuntelemassa koira haukkuu jossain hevohelmetissä. Ottelen poikia ja rukoilen. Mennään jänskättään, miten tässä käy Liisa ihmeessä. Kiva nähdä teitä! Arvaa, oliko vähän yksinäistä? Koira haukkuu jossain. Näettekö te sen paikan? Se on tuolla vittu tää joen parressa, tuolla ihan toisen päin. Nyt testataan Härkilän tappuja. Ei vittu, oli vähän. Pitääkö ne vettä vai ei? Kiva nähdä teitä. Ihan kuivat. Moro. Aika pitkä matka oli. Paljonko meillä on koiralla? 3,5. Mitä? 3,85. Laitetaan yhteydet kuntoon. Se olikin sitten vähän kauempana. Ei oo ku 3,5 kilsaa. Se on meiltä mikki. Tassua toiseen eteen ja haukulle. Suolilla nähdään. Niin nähdään. Siellä. Ehkä. Tai 8 kilometrin päässä. Ei, pitää olla kato positiivinen. Ajatellaan vaan, että aina tulee. Siitä matka alkoi tunturi koivikon ja joen vartta pitkin haukulle 3,9 kilometriä. Timo, onko tauko? On, tauko paikalla. No jos mä näin hyvässä kunnossa, niin ei ole mitään hätää. Os hää vähän.
2-3 kilometriä tultu ja vielä rapias kilometri haukun. Kalakka on tullut komea finni mun. Syöt tota suklaata. Vähän suklaata ja vettä ja kuivalihaa ja jatkamme matkaa. Mitähän siellä on haukus? Vähän jänsä. Siinä on tosiaan hirvi, kun tultiin. Kuollut tai tapettu. Männä vuonna. Ei mitään, lähdetään jatkaa. Miten nytten? Mitenkä se nyt sanoo? Ei mennyt niinku kairassa. 3 kilsaa käveltiin näköjään turhaan. Ja minä taisin jäädä tuulen päälle. Koira on nyt 750 haukku päällä. Mites sinne mennään? Otanko pykälä? Vaihetta pykälä. Vaihetta pykälä. Mäkin jo olisi ikiviä. Käveltiin niin kauan, että tultiin Norjaan. Kato nyt, Norja on tossa. Se olen meiltä Mikki. Suomesta mentiin Norjaan. Ei, ei oo Mikki. Ei. On kuu, on kuu. Koki märkä kuin kirkka. Taas haukkupäin. 5 kilsaa matkaa. Haukulle. Kilometri tultiin vasta. Hikimärkä. On mulle mitään. Tämä on ihan pitu mukas kunnos. Hyvä. Koko ajan paranee. Koira haukkuu tuolla. 3,5 kilometriä tuolla. Joo, ei mitään. Tuolla. Siellä näkyy. Hirvi. Hirvi siellä on. 3,5. Kyllä saa matkaa. Tuon tähärinkö me lähdetään tappelemaan. Kyllä se on tällä kertaa, tälläkin kertaa hirviä. Nyt on kyllä... On matkaa, täytyy sanoa. Aamulla ensiksi 4 kilometriä haukulla ja sieltä pois. Nyt on 5+5 vähintään tiedossa. Katsotaan miten käy. Toivottavasti päästäisiin edes paukkuun. Koira on tehnyt ihan kelepotyötä. Työtä tähän mennessä. Aamulla ennen 9 löytyi matkoja toistakin. Ai hittu, kivikkosta. No. Tuuli käänty. Ollaan päällä tuuleen, on vaan senkin takia vain kiehä. Läpi tunturikoivikkojen, jänkien ja vaarojen vaeltaessa oli aikaa miettiä, missä vaiheessa konan karhuhaukku vaihtui hirvihaukuksi. Nyt oli haukulle matkaa enää 1 kilometri ja tämä tilanne olisi otettava tarkasti, jotta saisimme hirven erääksi. Päästiin 500 metriä. Hirvet karhukas. Pimeäksi alkaa kohta lyömään päälle. Ollaan 5 kilometriä autolla. Hirvet karkkoaa jälleen, emmekä pääse haukuun. Mietin hetken, kutsunko koiran pois, mutta päätin kokeilla kutsua koiran sijasta hirveä.
Sieltä tullaan lähemmäs. 920. Jatka vaan. Noin 5 minuutin kutsunnan jälkeen koira lähtee suoraan meitä kohti ja tulevat vauhilla. Tuleekohan tällä kertaa myös hirvikin mukana? Se jää kohta nähtäväksi. Ei saatu tänään hirviä. Kello 9 lähtien. Mitä se kello on? 7 kun se on nyt. Meillä on vähän pimiä ennen kuin mulla on kämpi. Paljon? Kello on Norjan aikaa 5. On kello 6 Suomessa. Naakittiin, kokeiltiin naakimalla, kun se oli noin arka hirvi. Ei sieltä tullut sitten muuta kuin koira. Ei tarvinnut viheltää tänne. Sitkeämmin puut. Lähdetään tallustamaan kotia päin. 5 kilsaa matka. Kaatu. Oi vittu, mikä päivä tää on. Missä Toomit? Koira saatiin kiinni ja oltiin tulossa pois. Niin liika oli tiukalla, niin mä ajattelin, mikä tässä. Hirveä se siellä seisoo. Ammu. Siellä on pötköllä. Aivan nappisuoritus. No, onneksi olkoon. Siinähän. Hyvä. Tappinpää pötköttää. Saatiin valakijat aikaiseksi ja tuota, olihan päivä. Semmoinen varmaan 15 kilometriä kävelyä ja täytyy sanoa, että nyt oli kyllä onne laajat kohillaan. Heikki Taneli pääsimme jäyttämään vielä tulomatkalla hirven siinä koiralla ja liinassa ja koira tuli pois sieltä. Vähän naakittiin, en tiedä onko sama hirvi vai eri hirvi, mutta tuota, se on tässä ja Heikki Taneli on hakemassa mönkiä ja me täällä tulistellaan sillä aikaa ja suolet on pois. Ja tästä alkaa vielä aika kova jopi ennen kuin se hirvi on tuolla 15 kilometrin päässä suurin piirtein meidän majapaikassa. Ja autollekin on vielä rapiat 3 kilsaa matkaa. Koira aika lailla väsyksissä alkaa olemaan. Ja sekin pitää saada pois täältä ja kaikki muu. Mutta huikea päivä kaiken kaikkiaan. Kiitos Simolle sen kameran taakse. Etenkin Heikki Tanelille. Ilman sitä niin tämmöiset elämykset ei olisi muuta.